Jos haluaa jouluheijastimen, niin täältä pukin kassista voi tulla noutamaan sellaisen samalla tuossa. Minä otan ensimmäisenä. Me voidaan tehdä kahviossa mukava paikka meille kaikille. Se on jo, mutta kun muutetaan tervehtiä toisia ja yhdessä on vaikka juttelemaan. Mitä voisi olla kaunista? Joulutunnelmaa kaikille. Joulupukki on nyt puolivälissä torja. Jos kaikki hiljalleen siirrytään joulupukin perään, niin lähdetään kulkemaan tuolta Vaasankatua pitkin. Joulukuuta Kallioliike järjestää Kallion itsenäisyyspäivän tanssit Kalliolassa. Netistä ainakin voi käydä kurkkaamassa lisätietoja.